kerran ottaisi kolmoisvoiton, voittaisi huomenna maratonjuoksu. Lasse Tireenlaiselle, mihin Martti pystyy parhaimmillaan? Minä uskon, että tänään on näyttöjen aika. 10 000 metrin juoksuun on ilmoittautunut peräti 24 kilpailijaa. Ja voittajasuosikkina on Iso-Britannian Brendan Foster, joka Euroopan mestaruuskilpailuissa 4 vuotta sitten Roomassa voitti 5000 metriä. Ja Montrealin olympiakisoissa hän oli 10:llä 3. Lasse Virenin ja Carlos Lopezin jälkeen. Voittajasuosikkeja on myöskin Romanian Ilie Floriu, joka oli olympiakisoissa 5. Norjan Knut Wallheim on varteen otettava tekijä hänkin. Hollannin Jos Hermens ja Debro ovat molemmat kovia miehiä, samoin Irlannin maastojuoksun maailmanmestari John Riisti ja tietenkin myöskin meidän Martti Vainiomme. Romanialaisilla on heti alkuun vahva panos johdossa Katalin Andreikka ja sitten kolmantena Ilie Floro. Ja tämä kympin juoksuhan on eräs Suomen parhaista lajeista Euroopan mestaruuskilpailujen historiassa. Suomi on voittanut kympin Euroopan mestaruuden 4 kertaa. Meillä on 2 hopeaa ja 1 pronssi. Mestaruuksien lukumäärässä on lähinnä Suomea päässyt DDR, jolla on 3 mestaruutta. Suomen Euroopan mestarit ovat Ilmari Salminen, joka voitti 2 ensimmäisissä kisoissa vuonna 1934 ja 1938. Viljo Heino oli Euroopan mestari 1946 ja vuonna 1971 Helsingin Euroopan mestaruuskilpailuissa Juha Väätäinen juoksi voittoajan 27.52,8, joka on tänäkin päivänä Euroopan mestaruuskilpailujen ennätys Roomassa. Kellejuoksu voitti DDR Antti Kuppan ja hän käytti siellä aikaa 28.25,8. Vauhti on hyvää, ensimmäinen 800 metriä 2:10 ja se tietäisi jo tasaisellakin vauhdilla 27.30 tulosta. Tämä on juuri sitä vauhtia, mitä Martti Vainio on toivonut, ja nyt tulee 1000 metriä täyteen, 1000 metrin väliaika, 2:43.81. Erittäin hyvää vauhtia, ja tasaista tappavaa vauhtia on Martti Vainio toivonut. Hän on toivonut, että ensimmäinen puolisko juostaisiin alle 14 minuutin, jotta päästäisiin alle 28 minuutin loppuaikaan. Tämä vauhti on jopa niin kovaa, että jos sama rumba jatkuu, niin 27.10 olisi, mutta näinhän ei tietenkään käy. Niin, eiköhän siinä vauhti ala sitten laantua jossain myöhäisemmässä vaiheessa. Romanian pojat siellä edelleen vetävät keulassa. Johdossa on Paul Kopu, joka on tällä kaudella juossut 28.42. Se on hänen henkilökohtainen ennätyksensä. Ja nyt on mies siis vetämässä kärjessä sellaista vauhtia, joka veisi loppuaikaan 27.30, jotenka hän niin kuin runsaalla minuutilla parantelisi ennätystään. Mutta kuten totesimme, niin selvää on, että matkalla saattaa sitten vauhti alkaa hidastua, ainakin Paul Kopun osalta. Mutta mene ja tiedä, jos hän on tähdännyt kuntonsa, niin kuin varmasti onkin, tähän kilpailuun terävimmilleen. Ja toisena on hänen maanmiehensä Ili Floriu, tuo olympiakisojen 5. kaveri. Ja sitten kolmantena kipittelee Italian Venanzio Orsi. Ja Martti Vainio on tällä hetkellä 2:46.80.11. Ja tässä maalin kohdalla tulee 2000 metriä täyteen. Vauhti on edelleen erittäin hyvää. Romanian pojat Kopu ja Floriu vetävät ja Italian Ortis on siinä kolmantena.
ja 2000 metriä tulee hetken kuluttua täyteen, jonka jälkeen kilpailijoilla on matkaa jäljellä 20 kierrosta. 2000 metriä 5, 26, 15. Vauhti on edelleen erittäin kovaa. Ja se on edelleen tuota 27.10, joten tässä varmasti on myös oma vitsinsä siinä, että Florijulle pedataan tuollaista kovaa, koska kopu nyt jättäytyy ja jääkin jo aivan selvästi kymmeniä metriä 100 metrin matkalla ja Florju johtaa. Hän siis vetää nyt joukkoa ja tuo 2000 metriä oli siis 5.26 ja vauhti on kova. Saa nähdä, riittääkö se sitten loppuun saakka. Vaikuttaa siltä, että jossain vaiheessa tuota laantumista pitää tapahtua. Hollannin, jos Hermans on tällä hetkellä kakkonen. Kyllä, ja nyt sieltä nousee sitten Brendan Porterkin jo tuohon. Ja katselee siinä Florijun vieressä, mitä tässä oikein meinataan tehdä. 19 kierrosta miehillä jäljellä. Ja Martti Vainio on 13. Myös toinen pajakka, Pohjolan Knut Wallheim on siellä, erottuu joukosta. Nämähän ovat yli 190 senttisiä juoksijoita sekä Wallheim että Vainio. Ja ovat hyvin mukana. Oikeastaan tässä mitään suurempia ei ole tapahtunut, mutta kuin se, että kopu keskeytti. Hän ontuu myös pois radalta. Hänhän johti erittäin tasasta vauhtia. Ensimmäinen kilometri 2.43.8 ja toinen kilometri 2.42.4, joten vauhti on ollut erittäin tasasta, mutta hurjaa. 5.26 oli siis 2000 metrin väliaika ja siinä kärki Florio, Foster, Hermann. Kaikki kovia miehiä. Silloin kun Foster juoksi ennätyksensä 27.30.3, hänen 2000 metrin väliaikansa oli 5.32, eli 6 sekuntia heikompi kuin nyt tässä juoksussa. Nyt kuitenkin vauhti on selvästi hidastunut, Foster on kärjessä ja suma ruuhkaantuu. Siinä on miehiä nyt vaikka millä mitalla. Aivan selvästi, mutta Florio, joka on jälleen kärjessä, on eri mieltä, tässä ei laiskotella. Jos Hermans kakkosena, Foster kolmantena. Kolme tuhatta metriä täyttyy. 8:10 meni noin. 8:12.01 on 3000 metrin väliaika. Vauhti on hidastunut, mutta kuitenkin edelleen huippuluokkaa. 8:13 tataisella vauhdilla silläkin vielä alitettaisiin 27:30. Ja nyt on otettava huomioon, että Brenda Foster on tänä vuonna juossut 27.30.3, se on huippuaika, ja siinä juoksussa 3000 metrin väliaika oli 8.14.4, joten nyt ollaan päästy tasaiseen vauhtiin. Florio vetää, Hermans toisena, sitten Foster, ja englantilaiset koko ryhmä siinä leikissä. Ja Hollannin Tebrokkin on päässyt mukaan. Siinä on David Black on neljäntenä, ja Michael McLeod viidentenä ja Tebro kuudentena. Näin on kuuden kärki. Ja mukaan seitsemänneksi sitten Puolan Richard Kopijan. Mutta edelleen Ili Florio johdossa Romania. Vainio 14. Ja kärkijoukossa mukana. Kärkijoukossa on 16 miestä. Muut ovat alkaneet tippua, eikä ihmekään. 8.12 oli tuo väliaika ja toistaiseksi hitain kilometri 2.45.8, kolmas kilometri ja sehän meni Florijun nimiin. Väliaika 3000 kohdalla oli siis 8.12 hyvässä vauhdissa, vauhtijuoksuhan tämä on, mutta miehiä on paljon yrittämässä. Florio johtaa edelleen, Foster toisena. Ja hyvin kevyesti Foster juoksee. Saapa nähdä, missä vaiheessa hänen taktiikkaansa kuuluu pitkä veto, pitkä kiri, missä vaiheessa hän yrittää irrottautua. Joka tapauksessa Florio on joutunut tekemään töitä yllättävän paljon. Hän jättäytyy välillä taas kärkeen, jättäytyy taas kärkeen. On selvää, että se
tuottaa vaikeuksia ajan mittaan, mutta hyvässä vedossa hän joka tapauksessa on. Hänhän juoksi Euroopan mestaruuskilpailussa 74, 14. Montrealissa hän oli jo viides. Romanian ennätyksellä 27.59.9 ja tottunut kovaan alkuvauhtiin, sillä tänä vuonna heinäkuussa hän juoksi Bukarestissa ensimmäisen vitosen 13.48 ja toisen 13.59, siis molemmat alle 14 minuuttia. Hän on tekijä, jota ei ole syytä jättää huomioimatta. Ja nyt on Neuvostoliiton eestiläispoika Enselik noussut neljänneksi. Floriu johtaa, Foster toinen, Hermens kolmas, Selik neljäs. Ja 4000 metrin väliaika on niinkin kova kuin 10.58.34, kun Foster juoksi Euroopan ennätykseksi tällä kaudella 27.30.3, niin silloin hänen väliaikansa oli 4 kilometrin kohdalla 11.01, joten nyt juostaan hieman kovempaa vauhtia kuin tuossa Euroopan ennätysjuoksussa, ja kyllä Martti Vainio nyt saa kyytiä todella. Ili Floriu johtaa, Brendan Foster on kakkosena ja siinä on joukko yhtenä kuminauhana. Kaiken kaikkiaan on tuossa kärjessä 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 miestä ja 14 on Martti Vainio. Neljäs kilometri, 2.46.3 toistaiseksi hitain, mutta vain puoli sekuntia hitaampi kuin kolmas kilometri. Vauhti on tasaisen kova. Ja Brendan Foster, joka vetää siinä kakkosena, on myöntänyt meille erikoishaastattelun. Haastatteluthan ovat täällä kiven alla, niistä kovin kilpaillaan. Ensiksi hän valitteli sitä, ettei Lasse Viren ole täällä mukana. Olisi mielellään kohdannut lasten terveen, nimenomaan terveen lasten kovassa kilpailussa. Ja hän mainitsi, että aina suurista kilpailuista on vähintään 5 juoksijaa, jotka luulevat voittavansa kilpailun, mutta vain yksi on tästä täysin vakuuttunut. Jotenka hän sanoi, että luulo ei ole tiedon väärti, ja tämän asian oivalti Vireen voittaessaan Münchenissä ja Montrealissa. Koste mainitsi, että hän kyllä tuntee olevansa hyvässä kunnossa ja on nyt ilmeisesti sitä mieltä, että tämä ilta on hänen iltansa. Mahdollisesti näin on, sen tulemme näkemään seuraavan 15 minuutin aikana, vajaan 15 minuutin aikana. Matka on jäljellä 13 kierrosta ja Ili Floriu vetää. Foster tulee hyvässä tuntumassa kakkosena. Sitten jos Hermens viiksineen on siinä kolmantena ja Neuvostoliiton Enselik on nelosena. Ja Martti Vainio on hieman kohentanut asemiaan. Martti on tällä hetkellä 2, 4, 6, 8, 10. Hän on 12, koska tuo porukka alkaa hieman rakoilla. 11 on muuten Norjan Knut.